Tervetuloa Max Saavutuspodcastiin. Kiitos tosi paljon kutsusta. Tämä on itse asiassa mun ensimmäinen podcasti tällä puolella tuoli. Jännittävä paikka. No on itse asiassa. Ihan niin kuin meinas tulla mutta no ei. No, Taas ka Katsotaan, miten, miten polttavia kysymyksiä mä sulle isken. No, toivottavasti et liian, ettei mene niin kuin ihan vellit suuhun, mutta keikään tästä selvitä. Lähdetään rakentaa semmoisesta uutisesta tai artikkelista, minkä mä löysin susta, kun googletin sun nimen, missä sä olit puhumassa ilmeisesti johonkin ala- tai yläasteikäisille ihmisille. Ja sitten sä olit sanonut niin, että mä joskus istuin tuolla takarivissä, missä te istutte nuuskahuulessa ja mä oon kiinnostanut yhtään opiskelu, ja sä oot ollut joku vitosen oppilas ilmeisesti omien, omien sanojen mukaan. Ehkä opettajatkin tämän voi niinku, <laughs> allekirjoittaa, mutta <laughs> mistä sulla on lähtenyt inspiraatio tuommoisesta pisteestä sitten itsensä kehittämiseen, ja miten sä lähdit sitten semmoista opiskelupolkua rakentamaan, jos tilanne on jossain vaiheessa ollut tämä? No oikeastaan, joo, että mä muistan toi, eli... Mut pyydettiin lukion puhumaan niinku, alumnina meidän niinku, koulun. Mä olin tosiaan siis, en ollut mikään mallioppilais, Mä meinasin jättää ekalvuoden koulun pois ja ei kiinnostanut. Mä en nähnyt mitään hyötyä. Vähän semmonen, niinku, että kaikki muut juominen ja tytöt ja sun muut urheilut kiinnosti paljon enemmän kuin koulun Mä kävin siis kirjaimellisesti koulussa, koulussa takarivillä nuuskahuules istumassa kaivoin nenää, nukuin varmaan kolmasosa koko lukiosta pul niin pääpulpetissa. Ja en mä tiedä, siis siitä se vaan niin jotenkin, ei, siitä mentiin, niin kuin, en mä päässyt edes kirjoituksiin ekan läpi, keskiarvo taisi olla 5,4. 45 ja vuotta meni, kun se piti kolmes vuodessa normaalisti vetää, niin mä vedin vähän hitaammin sen. Ja... Mutta niinku Mä, mä, mä koen sen silleen, että se niin kuin, ihan sama mitä sä elämässä teet, niin se, se syy miksi sä sitä teet vie sua sitä kohti. Ja kun mulla ei ollut mitään syytä silloin, että miksi mä haluaisin opiskella näitä asioita, koska mä en nähnyt niihin itselläni konkreettisesti hyötyä, niin en mä sitten myöskään tehnyt sitä. Mutta sitten kun niin lukion jälkeen mä kiinnostuin itsensä kehittämisestä 20-vuotiaana, mä tapasin. Silloin mä perusti mun ensimmäisen toiminimen ja mä tapasin tämmöisen henkilön kuin Henry Rantanen. Jos hän kuuntelee, niin hän on niinku ollut niinku siitä asti mun niinku semmoinen mentori, mutta se kysyi multa silloin, että luet sä kirjoja? Mä sanoin, että no ei todellakaan. <hysy> ja pohjustuksena siihen, että miksi se on aina ollut niin vaikeaa niin mulla lukihäiriö, että se on aina tehnyt niinku hirveän vaikeata. Mutta silloin se sanoi, että okei, okay, nyt sun pitää aloittaa se. Että haluatko sä oikeasti pärjätä ja kehittyä yrittäjänä, saada sun bisnestä eteenpäin? Niin mä olin silleen, että haluun, no sit sä luet. Ei ollut vaihtoehtoa. Ja periaatteessa kirja kerrallaan. Ei ottanut siitä mitään päivämäärää, että saattoi kestää vaikka lukeessa vaikka kolme kuukautta. Mutta sit pikkuhiljaa siitä alkoi niinku kiinnostua ja tulee semmoinen rutiini ja ja ylipäätään tähän itsensä kehittämiseen, niin ehkä sitä kautta, kun sä löysit sen oikein syyn, että miksi sitä tehdä, niin siitä se niinku kiinnostus heräs kanssa. Tuliko sieltä Henriltä jotain valmiita kirjasuosituksia, että aloitapas tästä vai saantoiko se tehtävä vaan, että nyt sun pitäisi oikeasti niinku valita joku kirja ja lukea se kannesta kanteen vai <tos> <tos> mitä kautta se lähti? No se ei onneksi ollut silleen, että ota vaan mikä tahansa. Että kyllä siinä oli niinku se, kun se oli tehnyt sitä niin pitkään, se ties mistä kannattaa niin lähteä. Ja muistaakseni ensimmäisimpiä kirjoja taisi olla tämmöinen kuin Asenne. Ja se oli semmoinen satasivunen, se lukee nopeimmillaan niin ihan muutamassa tunnissakin. Mutta se Asenne on niin mun mielestä, sen mä suosittelen itse asiassa jokaiselle, koska niin asenteella sä pääset pitkälle. Ja se vaikuttaa kaikkeen, mitä sä teet. Niin sitä kautta, että siitä sai se niin ensimmäisen että ei hittoa, mä opinkin tästä jotain. Paljon enemmän kuin neljän vuoden lukioaikana suurin hmm. piirtein. Hmm. Kerrankin tartuit kirjaan joka kiinnostaa. No joo, <tos> todellakin. <coughs> Itellä oli sama lukiossa, vaikka en ollut vitosen oppilas, mutta ei mua silleen kiinnostanut lukiossa mikään, voi sanoa. Ei mikään oppiaine. Just ehkä joku kuvaama taito oli semmoinen, kun on vähän sellainen luovempi tyyppi, että se taisi olla 90 jossain vaiheessa, mutta silleen ei hmm. mikään muu ei oikein mihinkään en panostanut, sanotaan näin. Joo, kyllä mä, mä fiilaan kyllä sua, että mä ymmärrän täysin. Mutta se on niin, niin kaikkea mahdollista. Ja sitten kun se, mä luulen, että sekin vaikuttaa niin kuin sullakin, että sä oot ehkä varmaan aina vähän tiennyt, että sä haluat mennä jotain toista polkua kuin sitä, mitä meillä sitä putkea normaalisti opetettu, mm. niin sitten ei näe sitä konkreettisesti hyötyä, että miksi sitä sitten tehdään. No itse asiassa tosi hyvin sanottu siinä mielessä, että en välttämättä silloin yläasteella vielä, kun valitsin lukion, että tiedostanut sitä, että haluan omaa polkua mennä, mutta mulle sanottiin näin, että sä et tule pärjäämään lukiossa. Sitten mä olin silleen, no katsotaanko. No, siinä mä menin hee. sinne lukioon vaan sen takia, että kyllähän mä nyt tällä pääsen. <laughs> eihän ja tämä nyt on niinku homma eikä mikään. Ja eihän se niinku ollut. Eihän lukioon siihen aikaan ainakaan mun tarvinnut silleen panostaa. Että helpostihan sä vaan menit sen läpi. Käytännössä niin seilailit siellä ja kävi tunneilla. Mä oon aina ollut tunnollinen kyllä, että kyllä mä sinne tunnille ilmesty, mutta se ei tarkoita sitä, että mua silleen kiinnostais olla siellä. No joo, joo. Tiedän <laughs> kyllä, että niin sitähän se oli, kun pakko oli olla. Mm. Läsnäolo pakko. Mm. Niin, sit mitä muuta käy se sitten, että Neppailet kiviä, pelät pelejä ja nukut. <laughs> <laughs> sitä se on. En, no. en nukkunut, mutta kyllä me jotain Pokemonia pelattiin <laughs> <en> <kyllä>. Mä ehkä haluaisin tarttua tuohon vielä, kun sanoit, että lukihäiriö on ollut ilmeisesti aina, niin miten sä oot sen, sen kokenut tai minkälaisia tapoja, keinoja sä esimerkiksi oot hyödyntänyt siinä, kun sä tiedät, että lukihäiriö on, mutta lukemiseen vaaditaan ehkä enemmän aikaa ja keskittyminen voi olla vähän hankalaa ja kirjan lukemissa menee kauemmin kuin ehkä keskimäärin, niin onko sulla ollut siihen jotain sellaisia tiettyjä rutiineita tai keinoja, millä sä oot siitä saanut itselle periaatteessa sellaisen, miten se nyt sanoista tai muotoilisi. Mielekkääksi tai... Niin, sille, että siinä ei, ei koe raskaaksi tai taakaksi sitä lukihäiriötä sinänsä. Öö, joo, mä sen verran mä haluan kyllä niinku, just tuohon sun ensimmäiseen niin kuin sanoihin niin niin kertoa, että mähän sain sen tietää vasta lukioekalla et ala meillä oli silleen, että niinku, mä kävin enkunkielisen ala mutta meillä oli suomenkielisen tunteen ja sitten kirjoitettiin tarinoita sun muuta ja meidän luokka oli semmoinen, että ne oli suurin piirtein kaikkien, varsinkin mimmien keskiarvo oli varmaan kuin 9,5, ja puola. se oli niinku siis hikkeä ja mulla oli ehkä ala joku 7.8 tai jotain, mutta mä olin niinku luokan top 5 huonoimpia. <laughs> ja sit mä ihmettelin niin äikässä, että mä kirjoitin mun mielestä hyviä tarinoita, mutta mä sain aina vitosi ihan maks kuusi miikkoa. Ja mä mietin, että välillä sitten oli, niin kuin, että kun oli aikan tunti, niin vietti johonkin erityisluokkahuoneeseen, missä piti tehdä. Ja mä aina koin, että miksi, et onko musta jotain vikaa. Sitä ei koskaan tutkittu tai mitään. Ja sit mä aina koin, että mä oon niin huono. Mm. Ja mä en vaan niin opi. Ja yläasteella ihan sama homma. Ei niinku, siitä ei tullut yhtään mitään. Ja sit niinku, just lukiossa tehtiin niinku, ne kokeet, että millä tasolla, että onks häiriöttää, tai sitten se selvisi. että aha, okei. Tämä selittää, että ei musta mitään vikaa itse mulla on vaan tämmöinen ominaisuus, minkä kanssa pitää elää. Ja tota, sit, sit kun sen on niinku, hyväksynyt, että hei, että tämä on vaikeampaa, niin sit lukemiseen. Niin Aina yrittää niin kuin katsoa sen, niin kuin, että se on niin kuin kuitenkin mielekästä. Et lukee sitten sen kymmenen sivua kerralla, niin joka ei sitten niin ole kuitenkaan mikään hirveän paha määrä. Et koska niin kuin useasti sit saattaa mennä, niin kuin, jos menee yli 15 minaa tai 30 minaa, niin, niin sitten se vaan alkaa tökkiä. Sitten sä tiput vaan riviltä, ja sä oot huomannut, että sä oot lukenut sivuun, vaikka et sä edes muista yhtään mitään. Niin sitten mm. niin tekee semmoisia pieniä pätkiä, että sen pystyy tehdä. Koska sitten jos se on niinku 15 minuuttia päivässä, 10 sivua, niin siihen pystyy niinku tekemään ihan helposti. Mm. Ja sitten jos se kertaa 365, niin se on lähemmäs 20 kirjaa vuodessa. Vaikka mm. sä ajattelet, että se on vain 10 sivua päivässä. Kyllä. Nyt sanot, että se on ominaisuus, mutta todennäköisesti, että ihan vielä silloin, kun se tuli se heittomerkeissä diagnoosi, niin pystynyt sitä näkemään välttämättä tolleen. Käytitkö sitä missään vaiheessa tekosyynä, että en mä ole hyvä lukiossa, kun mulla on tämä? Käytin. Kyllä mä käytin sitä aluksi vähän silleen hyväksi. Ja no kirjoituksessa ei silloin vähän hyvitystäkin, mutta kyllä sitä silleen niin kuin aina alku oli silleen, että... Ja on itse asiassa vähän niin kuin jopa nykypäivänäkin, että mä oon hyvä tuottaa, mä kirjoitan jonkun verran. Ja se ei ole siis kielioppillisesti todellakaan mitään hyvää. Mm. Mutta se tarina ja se pohja, se on niinku oikeasti, niinku mä oon tosi luova. Niin mä kirjoitan sen asian ja sitten mä lähetän sen jollekin friendille, mutsille tai jollekin oikoluettavaksi. Ja sitten ne korjaa sen, mm. joten siitä tulee sit oikein oppisesti loppujen lopuksi, vaikka se onkin mun kirjoittama. Niin täytyy vaan, niinku, vaikka onkin mitä tahansa tämmöisiä juttuja, niin sitä ei, ei pidä ajatella, että se on niinku, este. et Koska kaikkea sä pystyt tekemään, mutta keksi vaan se ratkaisu, miten sä saat tehtyä siitä vaan sitten vaikka paremman, niin kuin tässä kohtaa. Toihan ihan mahdottoman hyvä keino, että sä voit keskittyä vaan siihen oman sisällön tuottamiseen, eikä tarvii miettiä sitä, että onko tämä nyt kieliopillisesti oikein no, tai mitä. Vähän sellainen oikotie sitten, vaan lähetät sen tekstin, kun se on sun mielestä loppu, niin joku muu sitten pistää pilkut ja pisteet ja isot alkukirjaimet yeah. tai mitä siinä nyt ikinä onkaan niin jo, korjattavaa. Niin jo. Oh, kyllä sitä välisille, että Aa, onks tää mun kirjoittama? Joku voisi vielä erehtyä. <laughs> joku, joka on perehtynyt niihin on aikaisempiin teksteihin, no missä jo. ei oiko lukua takana, niin on on. Ha Hauskin tässä on mun pakka sanoa, että tässä kouluaikana, kun mulla on mun hyvä ystävä, yksi Eve, niin se teki mulle kaikki niin mun puolesta. Mm. Ja sit kun se oli niin ihan semmoinen niin 90 oppilas, niin, niin, sit se teki niistä tahallaan huonoja, että ne menis läpi. Okay. <laughs> ja <laughs> että mä sain sen vitosen sieltä. <laughs> ja <laughs> <laughs> sitten tuli kirjoitukset, mä en siis päässyt ekan läpi, tokal kokeilulla sain sen, mutta sitten Eve vähän floppas kirjoituksissa ja se sai Bn. Ja mä pääsen tänä päivänä kymmenen vuoden jälkeen melkein muistuttaa sitä, että hei, mä oon parempi kuin sä. Mistä aineesta sä sen kirjoitit? Siis, siis äikästä. Äidinkielestä. Outs. Niin, se, oli kyllä niin, niin hauskaa, että se meidän repi hyppäsi kaikista henkseleistä irti, että miten tämä on mahdollista. Ja yes. Siellä arvostettiin tarinoita sitten vähän pidemmälle. Joo. Kävi hyvä flaksi aiheessa vaan. Mahtavaa. Miten sulla sitten lukion jälkeen, miten te itse asiassa Henrin kanssa olette tavannut, jos, jos vasta parikymppisenä kiinnostuit lukemista ja itsensä kehittämistä sitten enemmän? Ää, mun oma veli ja äiti lähti tekemään semmoista suoramyyntiä sillä vähän siinä sivutoimisena ja mutta se on siis ihan haka ja tehnyt todella iso juttuja Fajan kanssa, mutta silloin mä sitten niinku menin tapaamaan sitä puoliväkisin ja Mä niin kuin innostuin, meillä niin kuin saman tien klikkasi se homma. Ja sitten pikkuhiljaa, niin kun ne teki yhteisiä juttuja ja sitä kautta mä sitten tutustuin vaan ja mä lähdettiin sitten niin tekemään yhteisiä projekteja henkan kanssa. Sitten. Ja sitä kautta se niin vaan bondattiin ja sitten mä aloin niin katsoa sitä ylöspäin. Hmm. Ja sitten kun mä näin sen, että se niin menestyy, niin mä olin silleen, että mäkin haluan, että ota oppii semmoisilta ihmisiltä, jotka on jo tehnyt sen. Koska ne tietää, mikä se reitti on. Ne niin eihän sun tarvi mitään muuta kuin periaatteessa kuunnella, oppi paljon mahdollisimman paljon ja sit vaan tehdä. Hmm. Ja loppujen lopuksi sit se on itsestä kiinni. Mutta joku, joka tietää, mitä se tekee ja kertoo sulle, että tämä kannattaa tehdä, niin kyllä siinä kannattaa kuunnella. Hmm. Miten sulla lapsuus on mennyt? Sulla on aika menevä isä ainakin. Sun äitiä, äitiä en tiedä, mutta ootko kuinka paljon reissannut esimerkiksi porukoitten kanssa nuorena tai kuinka paljon sä oot sieltä vanhemmilta vaikutteita saanut omaan elämään tai yrittäjyyteen ylipäänsä, kun oot kuitenkin yrittäjän taipaleille lähtenyt sitten myöhemmin? Öö, kyllä tosi paljon. Tosi paljon niin me, me reissattiin Mutsin kanssa niin joka vuosi. Ja mä innostuin silloin golfista seitsemänvuotiaana. Niin periaatteessa, mä aloitin niinku ensimmäiset kisat pelaamaan yhdeksänvuotiaana, niin siitä niinku syntyi semmoinen niinku unelma, että mä haluan tehdä tästä ammatiittelen. Joten joka vuosi mä lähdin treenileirille, pitkälti niinku jonnekin sitten ulkomaille. Ja tullu öö, Aasiassa, jenkeissä, Euroopassa, Afrikassa eri maissa. Niinku käynyt tosi paljon, niinku eri pa monta kymmentä muistaakseni maata on käyty läpi tässä lyhyen elämän aikana, mutta ja yrittäjyyteen, niin mä oon niin kuin nähnyt silloin, että kun ne on tehnyt isoja juttuja ja sit aina sanonut, että mitä sä ikinä haluat tehdä, niin usko ittees, usko siihen omaa unelmaa, että mitä sä haluat tehdä, niin sä pystyt sen tekemään. Ja sit kun sä oot nähnyt, kun ne toteuttaa itteensä, niin, niin sit siitä on tullut se, että kyllä mäkin niin haluan tehdä niitä mulle omia tärkeitä juttuja. Ja sit kun sä oot oppinut sen uskon, niin et sä anna sen niin periaatteessa horjuta. Niin sit sun, sä oot koko elämässä tavallaan kehitelyideoita, ideoita, ajatellut vähän niin kuin outside the box, miten tästä voi tehdä. Niin sä oot oppinut semmoisen tiettyyn ajattelumalliin, niin, joka on sit hyödyttänyt näin aikuiselämässä. Ja mullehan se oli niin kuin, no alkuun nuorempana siis ammattiurheilu, mut sekin on kuitenkin yrittämistä mä koen itse että yrittäminen ei ole, niin kuin, vaikka se on minä Oy, mutta se on työkalu toteuttaa itseään. Sehän on vaan joku nimike, millä sä laskutat rahaa, sit, mitä sä ikinä teetkään. Mutta loppujen lopuksi on se sitten mitä tahansa, niin sä toteutat ittees. Mutta se muoto on vaan niin aina erilainen. Niin se on niin aina ollut siis ihan asti, että se on jotain itsensä toteuttamista ja yrittämistä. Niin ei mulla sitten koulun jälkeen ollut niinku mitään siis epäselvää, että mitä mä lähden tekemään. Ja sit mä oon tehnyt sitä, mikä on hyvältä tuntunut. Ja mä sain niinku kauppiksen jälkeen myös niinku muutaman työtarjouksen. Kysyttiin, että tuutko duuniin, niin mä sanoin, että en. Että joko, mä, silloin mä muistan mä kysyin myös henkaltakin, että mitä kun useasti lähdetään hakemaan oppia, kun sä mietit koulun jälkeen, että okei, okay, mä haluaisin lähteä yrittäjäksi, mutta sitten, mitä jos mä menen aika aikaa duuniin? No okei, okay, no mitä sä opit siellä, jos sä menet sinne, jos sä haluat oikeasti lähteä yrittäjäksi? Niin sit sä opit niitä, kun sä, niitä asioita, mitä sä oot duunissa siitä porta, mutta sä et opi niitä, miten sitä johdetaan. Joten yksinkertainen vastaus, ratkaisu. Ei jo, sä et opi niitä asioita, mitä sä haluat oppia, että sä pääset sinne. Joten sitten mä lähdin suoraan yrittäjäksi. Ja sillä polulla sitten ollaan niin tänä päivänäkin. Okei. Milloin sä oot valmistunut kauppiksesta sitten? Olisiko siitä kolme ja puoli vuotta tai jotain. Niin just, että et tuossa et sen jälkeen palkkatöitä tehnyt ollenkaan. Öö, en. Alkuun, kun mä, mä en oikein tiennyt, mitä mä lähden duunaan, niin sen ensimmäisen kesän Mä menin mun vanhaan kesäduunipaikkaan, mutta tota, se nyt oli vain niin muutaman kuukauden siinä, että sai vähän taskulle hynää, mm. mutta en ole sen jälkeen tehnyt. Mm. Mitä sä lähdit sitten kauppiksen jälkeen tekemään, jos kesän olit duunissa siinä? Niin mitä, mitä sä kesän aikana sitten päätit lähteä rakentamaan? Mä aloitin niin ensimmäisenä sitten tämmöisen asuntosijoittamisen että näin yksinkertaisuudessaan ostetaan huonokuntoinen asunto, markkinahinta alempaa ja sitten tehdään siihen pintaremontti, laitetaan se ihan pränikäksi ja myydään se saman tien. Ja sitten todetaan se voitto sitten välistä. Eli se on niinku asuntoflippaamista. Ja sit, niin sitä mä oon niinku nyt tehnyt kaksi ja puoli vuotta reilu. Okei. Mistä sä oot saanut tähän sitten vaikutteita? Kuinka kauan sä oot seurannut esimerkiksi? Ilmeisesti PK-seudulla toimit vai ootko laajemmallekin levittäytynyt? Öö, no tätä toimintaa pelkästään PK-seudulla. On mulla tota, yksi semmoinen vuokra-asunto äh, Lahdessa. Okei. Okay. Se, se on niinku ensimmäinen steppi otettu siihenkin, sitä kohti. Mutta ehkä niinku vaikutteet mä sain, mä menin mut se teki sitä, kun mä olin teini -ikäinen. Ja mä menin sitten jeesailee sinne purkamaan muutaman kaverin kanssa ja katsoa vähän, että miten tämä homma tehdään. Niin, taisi olla 14, kun mä ekan kerran puihan raksahallarit päälle ja okay. menin sinne. Ja sit mä luulin, että se oli mun ensimmäinen rahallinen palkka. Mä muistan, mä sain siitä... Tota, me saatiin viisi euroa tunti ja me oltiin silleen, <laughs> Yes! Et neljä tuntia täällä, niin kaksi Että tää on ihan hito iso raha. Ja sit siinä oli joku se päärempa tyyppi, joka hoiti ja mentiin viemään kaatopaikalle. Ja se kysyi, että mitäs teille maksetaan? Mä oltiin, että vitonen tunti. Ihan ylpeänä. Se ei hitto. Et pyytäkää seitsemän euroa. Että toi on niinku halpaa. Mä olin silleen, että oikeesti? Mä luultiin, että tää oli ihan hyvä. Sitten mä soitin äitille. Me kuulemma saadaan liian vähän rahaa. <lopitannut> Me halutaan palkankorotus. Seitsemän euroa. Kysyn paljon te halutte. Seitsemän euroa. Sopii. <lopitannut> Joo. Halpaa työvoimaa. On. Siinä oli tota... Se oli kyllä ihan hauska, mutta se oli ensimmäisen kerran, kun mä sain niinku kosketuksen. Sitten sit se teki niitä ja aina kun oli joku projekti, niin mä vähän kulin mukana. Ja sitten kun koulusta pääsi, niin se oli niin periaatteessa sulla oli se väylä, mitä lähtee niinku toteuttamaan, että se oli niin ensimmäinen steppi sitten. Mm. Ja sitten niin ensimmäisen oman kämpän mä taisin ostaa, oliko mä nyt 23-vuotias. Mm, siitä se kaikki sitten lähti niin liikkeelle, että hidasta, mutta pikkuhiljaa, kun se fokus, että mihin, mihin kohti haluaa mennä. Niin. Mm. Kuinka nopeasti sulla sitten kiertää asunnot, jos mietitään, että vaikka tänään ostettaisiin kämppä. Tietysti riippuu tosi paljon sen asunnon kunnosta ja näin poispäin, mutta keskimäärin, miten nopea sulla on kierto, jos sulla on tarkoitus kuitenkin, että sä ostat huonokuntoisen asunnon markkinahinnan alapuolelta, kunnostat sen ihan täysin ja tarkoitus olisi myydä se saman tien, niin mikä on sellainen keskimääräinen aika, aikamäärä, pystyykö semmoista heittämään? No ei oikeastaan, koska äh, no jonkun verran pystyy, mutta ei, ei sitä niin koko kiertoa, koska se riippuu ihan täysin siitä, että kuinka nopeasti sä löydät sen ja kuinka sitten kun sä oot löytänyt sen, mm. niin koska niin vaihtoehto on tosi paljon, ihmiset on ja ilmoituksia ja sitten kilpailu on kovaa ja kaikkea tämmöstä, mm, totta niin, kai. niin se, se, se niinku riippuu siitä, mutta jos miettii siitä, että kun sä löydät sen ka kämpän, yritetään päästä mahdollisimman nopeasti tekemään kaupat, mutta joskus siinä sit saattaa kestää, jos siellä vaikka joku asuukin, ettei se nyt lähde kahdessa viikossa näin pois. Mm. Äh, mutta siitä, kun sä pää, saat avaimet käteen, niin jos ei mitään suurempia ongelmia löydy, niin se on noin viisi viikkoa, niin se on paketissa. Kyllä, kyllä. Mitä sitten, kuinka monta asuntoa sulla tässä nyt, jos kolme vuotta, sanotaan nyt vaikka kolme vuotta olet tehnyt tätä, niin vuositasolla kiertää asuntoja, pystyykö sitä, onko siinä mitään semmoista tiettyä summaa? Tietysti kaikki riippuu vähän kaikesta, mutta kaikki riippuu. Kysymyksiä. Joo. Ää, vaikka mä... omat tavoitteet, että kuinka monta olisi tarkoitus vuositasolla pyrkiä tekemään? No kyllä, se varmaan semmoinen. Kun siihen etsimiseen menee jonkun verran aikaa, niin kolme on niin silleen, että koska pystyy tekemään yhtä kerrallaan, tavallaan, mm. niin, niin sit siihen menee se myynti, etsiminen, niin siihen menee se kaikkein eniten aika. Eikä sitten se projektihan tekeminen, se on se kaikkein lyhyin aika oikeastaan. Mutta tota, kolme aikana on semmoinen, että jos neljä pystyy, niin se on niin kuin tosi hyvin, mutta... Se on aika lailla, mä uskon siis sanoa se näin. Viime vuonna tein vähän vähemmän, mutta... Mm. Kyllä, kyllä. Mites tota sitten, sulla on tää asuntobisnes, flippaaminen tässä, plus sitten ilmeisesti, onko sulla mitään muuta tän, mennään tähän läpimurto niin onko sen lisäksi vielä jotain muuta kolmatta pyörää, mitä teet, teet se jotain suoramyyntiä tai jotain vastaavaa? Öö, en tee, että Meillä on maan mukana ää, pienellä osuudella semmoisessa maahantuontiyrityksessä. Ää, se me käynnistettiin reilu vuosi sitten. Mm. Ää, nyt se on vähän, ollaan niin kuin, en ole laittanut siihen niin paljon paukkua nyt viime, viime aikoina. Pitäis kyllä laittaa vähän enemmän, niin on, on tarkoituskin, semmoinen, lähettiin tuomaan semmoista sataprosenttisen myrkytöntä nanosuojaa kaikille niin pinnoille. Et periaatteessa mulla on vaikka mokkakengät, hmm. niinku mä oon laittanut detra siihen. Ja se on niin maailman ainut, mitä sä voit suihkuttaa suuhun vaikka ei juoda. Okei. Okay. Niin me bongattiin se Shark Tankista, Jenkeistä, <laughs> ja. ja. se sai siihen rahoituksen. Ja, ja me oltiin, että ei hittoa. Et. Sitten tää, <laughs> kuka, niin kenellä on ohjat käsissä, hyvällä friendillä, että se on niinku siinä ja niin se, se sitten laittoi mm. rohkeasti vaan sitten pienessä viinipäissä viestiin <laughs> <laughs> viesti jenkkeihin ja hiero puoli vuotta ja saatiin sitten yksi oikeus tänne ja sitten tilattiin ekat tavarat Suomeen ja meillä on siitä sitten verkkokauppa käynnissä. Ja, ja tota, niin sä, sä, voit, esimerkiksi, kun sä oot suihkuttanut ne, niin mä, mä laitoin ketsuppia mm. Ra, ravistin kerran, niin se tipahti siitä pois. Okay. Niin se suojaa kaiket liialt ja kuralta ja kaikelta tämmöiseltä, niin semmoinen on, mutta tämä läpimurto niin se on niinku se ykköshomma, mm. että siihen mulla menee kaikkea eniten aikaa ja niinku on se niinku kunnon intohimo, että mä haluan viedä se eteenpäin mm. ja pitkällä. Mistä siihen alun perin ajatus lähti? No se on aika pitkä tarina. Sä voit vaikka kertoa tälle kuuntelijalle, että saa kiinni, että mikä läpimurto events on ja sitten mennä tarinaan. Äh, joo, läpimurto events on tapahtuma ja valmennusyhtiö, mikä me perustettiin viime vuoden keväällä. Me halutaan rohkaista ihmisiä lähteä tavoittelemaan niiden unelmia ja antaa oppeja, miten ne niinku saavutetaan alasta riippumatta. Eli siihen niinku polkuun, että lähdet tekemään sitä sun omaa juttua, Saat rohkaisua, kannustusta ja semmoisen niin ympäristön, missä on niin sallittua niin puhua niistä asioista. Ja sitten kun on niin sitä, että mä en oikein tiedä, että mistä lähtee liikkeelle, mitä täytyy tehdä. Sitten kun se on ihan toisenlainen ajatusmaailma, niin kuin kun sä lähdet viemään sitä omaa juttua pois siitä, niin kuin mihin me ollaan totuttu. Niin, niin sitä me halutaan niin kuin tuoda esille ja me järjestetään sitten tämmöisiä seminaaritapahtumia missä on sitten niin tämmöiset valmentajat tai semmoiset niin pu puheita meitä kuuntelemaan. Et nyt meillä on niin kuin, ensimmäisessä oli Andrei Koivumäke, Robert Lappalaista, Maria Kielströmi, Olliposti, Posti, Henri Rantanen ja nyt meillä on tulevana niin Nanna Karalahti, Oona Kivelä, tämä karhuryhmän Harri Gustafsberg ja sitten Dootson HP. No. Niin, niin, Ne he ovat antamassa siellä niin kuin, että semmoisia tipsejä että, ja oppeja, että miten, miten he ovat päässeet siihen pisteeseen, mihin sä oot nyt päässyt. Ja tämmöisiä mentaalisia asioita. Plus semmoiselle hitomoiselle energialla motivoivalla ja semmoiselle hyvä rempseellä pilkesilmäkulmassa. Niin. Mm. Tosi semmoisia niin hyviä tapahtumia. Mistä alunperin ajatus sitten lähti tähän koko, koko tapahtumaan tai valmennusyhtiöön tai ylipäänsä tämmöiseen itsensä kehittämistoimintaan? Joo, no siinä on niin kuinka pitkästi tässä on? Ihan, miten pitkästi vaan <laughs> <Okay>. haluat. <laughs> no tota, mä ymmärsin silloin, kun mä kerroin ens ensimmäisen kerran, niin muistiin jo, oisinkohan mulla kahdeksan, kun mä kerroin, et mä haluan mun unelma golf Ja mun faija sanoi silloin, että sä pystyt siihen ihan varmasti. Että annat mennä vaan. Ja niin, kun, niin mun mielestä se ratkaisi myös niin ihan se ensimmäisen kerran, kun sä puhut jostain unelmasta, että siinä niin voi tapahtua kaksi asiaa. Joko sä saat kannustuksen, että sä pystyt siihen, tai mitä sitten, kun sä ensimmäisen kerran sanot, että mä haluun tehdä tämmöistä, niin sut lytätään ja sanotaan, että älä, ei, ei susta ole siihen. Niin sehän niin jää sinne sitten vellomaan. Niin se on tosi tärkeää mun mielestä niin kuin lapsille ja nuorille sanoa, niin kuin, että kannustaa, että kyllä ihan varmasti. No sitten niin mennään niin eteenpäin sitten tavallaan nuoruusaikoihin. Mä puhuin tosi paljon, niin kuin kun mä uskoin siihen omaan juttuun, niin mä puhuin mun kavereille silloin, että Rohkeasti unelmoikaa puhuin niiden kanssa, mitä te oikeasti haluatte tehdä elämässä, älkää tyy tyytykö siihen. Ja siinä oli niin kuin, meillä oli aika iso kaveriporukka, niin melkein jokainen oli silleen, niin kuin, että älä nyt viitti, jaksa taas jauhaa tuota sontaa. Ja mä oon siis Itä-Helsingissä kasvanut, että siellä ei niin vuosaaren kasvatte, niin se porukka nyt ei välttämättä sitten kuitenkaan se niin ihan kärkipäästä. Mm. Mutta siellä oli yksi kaveri. Ja joka sitten kenen kanssa me sitten yhden Joonaksen kanssa sitten puhuttiin keskenään niin näistä asioista. Ja, ja sitten se, se sai siitä tosi paljon. Ja nyt kun miettii näin niin yli kymmenen vuotta myöhemmin, niin me ollaan ne kaksi tyyppiä, jotka on lähtenyt toteuttaa itseänsä. Ja mä oon niin aina sitä tehnyt, tavallaan puhunut ja kannustanut siihen niin tekemään. Ja yrittänyt sparraa ja niin kuin mä teen sitä niin jo koko ajan. Ja mä sanoin silloin vuonna 2013, kun mä menin ensimmäisen kerran tämmöiseen seminaaritapahtumaan, siellä oli varmaan tuhat ihmistä, yrittäjiä. Ja mä en edes tiennyt, mikä, mikä semmoinen edes on. Just tää Henkka sanoi, että haluatko oikeasti oppia ja päästä johonkin. Niin mä sanoin, että joo, osta 90 euron lippu. Mä olin 20. Ja mä olin silleen, että no, se on aika iso raha. Hmm. Niin. Silloin mä olin silleen, että no hitto vie, ei tässä nyt, tää on niin mahdollisuus, käydä kattoa. Ja siellä mä sain sen, mä olin silleen, että oh my god, että tämmösiäkin oikeesti on. Että täällä jengi saa ihan hirveästi niin motivaatio, oppei, sä oot ihan pähkinöissä. Sit sä kuulet semmoisilta ihmisiltä niin menestystarinoita ja ne, ne niin antaa oikeesti niin niitä oppei. Mä olin silleen, että ei hitto, että mä haluan joskus sä järjestää tämmösen niin oman. No se asiahan sitten hautoi aika pitkään. Ja sitten viime vuoden keväällä mä lensin Roopellua. Se Espanjassa silloin. Sitten mä puhuttiin siinä niinku muutama päivä, että niinku, miksi ihmiset ei lähde tavoittelemaan niinku, omiin unelmia. Suomessa on vähän semmoinen kulttuuri, kun se kerrotaan, joku pärjää, niin ollaan vähän niinku katkeria, ja kateellisia. Että no hitto, toikin pääsee. Ja niinku, ei, ei niinku tueta sitä. Enemmänkin niinku ollaan silleen, että no... Niinku, Sä, mm -hmm. Ja jos että ei, että tämä on tehtävä joku muutos. Mä, ja mi, miksi nuoris niinku nuores, kun Jenkeissä on, Jenkeis on silleen, että niinku, siellä on se mentaali, että tiedätkö, isosti ja mennään ja anna mennä vaan ja se on urheilussa, bisneksessä, se on kaikessa. Se on ihan päin vastas kuin sitten taas Suomessa. me, mä, mä haluttiin tehdä tähän kulttuuriin jonkun näköinen muutos. Että ei itto, että aletaan järjestää tämmöisiä niin kuin, tapahtumia ja valmennuksia siihen, että sä niinku pääset niinku siihen alkotaipaleelle varsinkin ja nuorille. Että mitä jos me järjestetään nyt seuraus, seuraavana marraskuussa tämmöinen oma juttu? No, että joo. Hmm. Me tyhjennettiin vähän, se katsottiin, rustattiin paperille, että paljon meillä rahaa ja lyötiin säästöpossut siihen hajalle tavallaan ja kerättiin vähän jonkun näköinen kolehti ja soit, laitettiin Instagramissa viestiä, Andreille, Ollille ja Marille ja näille, että hei, että, me ajateltiin luoda tämmöinen, että ootteko messissä, niin jokainen oli silleen, että joo ollaan. Mä olin, no ei hitto, nyt meillä on puhujat, soitit paikka, <mukkut> varattiin paikka. No pitäisi varmaan jotkut nettisivutkin tehdä. <mukut> sitten me rustattiin se jonkunnäköiset nettisivut, kooderit teki ne, päästiin vaan alkuun. Ei meillä ole mitään hajua, että mitä me lähdetään oikeasti tekemään, mutta me olin, että meillä oli se usko, että kyllä tästä tulee hyvä. Ja siitä se, niinku, siitä se vaan niinku lähti, että me haluttiin niinku jeesata nuoria, aikuisia varsinkin. Se on kaiken ikäisille kylläkin, mutta iästä tota, riippuu, mutta me haluttiin kannustaa siihen. Ja sen takia me niinku luotiin tämä koko yritys sen ympärille. Ja loppujen lopuksi meidän ensimmäisessä tapahtumassa oli sitten 250 ihmistä. Hmm. Nyt tulee toinen tapahtuma itse asiassa tässä parin päivän päästä, Joo. jos nyt koronavirus ei liikaa, liikaa sulje rajoja täältä no ja niinpä. liikennettä. Mutta Jänniä aikaa elätä. Kyllä. <laughs> Miten te lähitte, no sä kyllä kerroit, että Instagramin kautta lähitte lähestymään niin puhujia, mutta esimerkiksi Joo. jos ehkä mietitään tätä tulevaa tapahtumaa, niin kuinka moneen teidän piti ottaa yhteyttä silleen, että suut me haluttaisiin tänne puhujaksi ja näin poispäin, että voisitko halukas tulemaan vai onko kaikki Suomessa niin avoimia, avoimia tämmöiselle vähän uudemmalle, uudemmalle skenelle, että totta kai mä oon messissä vai onko se miten haastava saada jotain puhujia. Ne on kuitenkin ne pääasiat siinä, että ne pitää ensin saada ennen kuin lippuja voi myydä. On, on ehdottomasti, että se, se koko... Kun... Sehän menee siitä, että mikä on se kulma, millä sä haluut lähteä. Että nyt meillä on niinku just pelkoa ja voittaminen. Ja sit täytyy miettiä se, että mikä on se koko päivän tavallaan ydinoppi ja ketkä siihen sopii. Mut puhujat on yllättävän niinku hyvin ollut messissä, kun sä kerrot. Sehän niinku, sä kerrot sen idean, sä kerrot sen tarinan, mitä täällä haetaan. Ja sitten kun sa, ne on ymmärtänyt sen, että ei hittoa, tää hyvä juttu, niin ne on, niinku, ne on messissä. Ää, nyt... Kaksi kieltäytyi, koska on niin, niin paljon keikkoa, että mä pyysin Elastista, tai Elastisen manageria. Se sanoi, että ei mitään palaa nyt keväällä, mutta mm. tulevaisuudessa voidaan jutella uudestaan. Ja sitten äh, Armanilla oli sama homma. Tota, mm. Mutta muuten tota, tosi, tosi hyvin on lähtenyt siihen ensimmäiseen, niin kaikki sanoi ensimmäisellä kerralla, että joo, ei tarvinnut lähteä sen enempää etti. Et se, se kävi hyvin, me saatiin ne ihmiset, ketkä me haluttiinkin sinne. Ja nyt tähän näin niin sama homma, että kun otettiin yhteyttä, niin he oli silleen, että kyllä, kyllä ne on niin messissä. Että yksi, no, nanna ja Oona tuli äh, puhdistamaan yhden omistajan Joni Inkisen kautta, kenet, kenen on nyt tutustuttu. Ja hänestä on ollut suuri apu, se on antanut hyviä niin neuvoja, että ollaan nähty tässä matkan varrella ja et ne tuli siitä. No kaksi tuli sitten mä halu, My Speaker foorumin kautta, että kun niillä mm. on puhuja diilit, että sitten Harri ja HP tulee sitä kautta. Okay. Että sitten mä halusin ennen kuin mä löin mitään, niin tehtiin mitään sopimusta, niin mä halusin niin kertoa, että mitä me halutaan ja kertoa tätä meidän juttua. Ja että se, he ymmärtävät myös, että mistä on kyse sitten, että tämä ei ole mikään NS-maksettu keikka. Hmm. vaan että se oikeasti, mitä me halutaan niin tuoda sinne, niin se on ollut niin kuin se tarina. Ja sama, mitä on niin tekee, niin se tarina on siinä, se, miten, minkä ihmiset ostaa tavallaan. Mitkä sä koet olleen niin kaikkein haastavimpia tai vaikeimpia asioita tässä tuommoisen tapahtuman järjestämisessä, tai ylipäänsä minkälaisia ongelmia on tullut vastaan? No niin, tuohon matkalle niin kuin riittää vaikka kuinka paljon, että se on niin yhtään ongelman ratkaisemista koko ajan. Että Tuntuu, että ei koskaan mikään mene, niin kuin olit ajatellut. Että. mut jos miettii, tota, kun me, me ollaan nyt järjestetty se ensimmäinen, että miten se matka meni, että siitä löytyy aika paljon oppeja. Että Meillä oli semmoinen tilanne, että yksi firma oli tilannut meidän tapahtumaan tai varannut 60 lippua ja me oltiin silleen, että jes, nyt tuli niinku iso poka, että tämä niinku varsinkin vähän pelastaa tätä hommaa, että et mm. kun sä luot ensimmäistä, niin se, se haaste tulee siinä, että kun, sä, kun ihmiset ei tiedä vielä sitä ja sitten kun sä et konkreettisesti myy mitään tuotetta, vaan sä myyt semmoista niinku kokemusta, elämystä, ajatusta, niin sen, sen niin viestiminen ihmisille, että ne ymmärtää, miksi kannattaa osallistua, on, se on kaikkein haastavinta, varsinkin kun olet uusi. Niin, niin. niitä meni kyllä yllättävän hyvin, mutta silloin joo, tämä firma, niin se, se vastaava henkilö oli joutunut vissiin saikulle tai jotain. Ja sitten sitä asiaa ei hoidettu. Ja sit viikkoa ennen kun oli tapahtumapäivä, mä sain, sit sen kiinni, sain ne kiinni ja kysyin, että monta teitä tulee. Niin se oli vissiin joku about 20. Mä olin silleen, että ei hitto. Onko tämä todellista? Että miten, miten voi olla näin? Mm. Että sit se yleisömäärä droppas. Ja tähän tullaan sitten siihen, että kun sulla on niinku vaikka just viikkoa aikaa, niin sä et niinku Sulla on kaksi vaihtoehtoa, mitä sä teet. Joko sä niin oot silleen, että okei, okay, no ei voi mitään, mä yritin, no mennä nyt sillä, mikä nyt on. Vai, että sä tavallaan vähän niin kuin annat olla jo. Toinen vaihtoehto on se, että okei, okay, hyväksytään, näitä sattuu, bisneksen tekeminen ei ole helppoa. Joten, miten me korjataan tämä? Ja sitten Viikkoa ennen meiltä taisi olla osallistujia just se 150. No ei mitään, päätettiin, että hoidetaan tää niin hyvin kuin vaan mahdollista maaliin. Ja me saatiin sinne vielä konkreettisesti omalla työllä 100 ihmistä osallistua lisää. Et siin tullaan se. Ja sitten matkan varrella, kun ei me niinku oltu niin mitään ammattilaisia markkinoinnissa ja sitten kun budjetti on niin todella pieni, niin mielikuvituksella pitää olla, niin kuin, olla tota, antaa sille saumaa ja oikeasti käyttää sitä. Sitten me keksittiin siinä, että no, luodaan tämmöiset markkinointivideot, sekin vei kuitenkin rahaa ja sitä kautta niin lähdettiin sit niin kuin, siinä tulee se, että kun sä oot jotain ja sä huomaat, että tämä ei toimi, niin nyt täytyy tehdä muutos. Eli semmoinen niin plan, do, check, adjust. Eli sit niin kun sä oot suunnitellut, tehnyt, ei toimi. Mieti, mitä sun täytyy tehdä, muuta suunnitelmaa. mene sitä kohti. Mieti, tsekkaa, muuta suunnitelmaa. Ja hmm. se on koko ajan sitä niin hetkessä menemistä tavallaan, että sä koko ajan yrität tehdä paremmin asioita. Ja niin tarkkailla mikä tässä niin kun menee. Ja sit se, niin kun sä alat pikkuhiljaa löytää sen suoman toimintatavan, että miten se niin menee. Mutta tässä kaikkein tärkeintä on se, että kun ihmiset ajattelee, että sulla pitää olla kaikki palikat kunnossa, mutta kun ei se oikeasti mene niin. Meilläkin oli niinku ihan pelkistetyt nettisivut. Yksi semmoinen etusivu vaan, missä kerrottiin, että mikä tämä on. Kun ei ole pohjaa, niin et ei sulla ole mitään kokemuksia. Sulla on vaan visio, mitä sä kerrot. Ja kun ihmiset ei tunne sua, niin sä et, sä et voi niin ei ole sitä vielä sitä luottoa siihen. Niin, niin Nyt katkesi kyllä hajatus. <laughs> <laughs> Mutta niin siihen tullaan sitten se, että kun ajatellaan, että kaikki pitää olla niin kuin kaikki tekniset asiat kunnossa, että sä pystyt tekemään mitä tahansa, ja se on se niin kuin mitä, mitä sä teet. Mutta oikeasti se kaikkein suurin on se, että miksi sä teet sitä. Se oikeasti se suhdanne menee sillä, että se 90 prosenttia on miksi, ja 10 prosenttia mitä? Mä voin antaa tähän yksinkertaisen esimerkin. Mm -hmm. öö, kaikki tie, jos me halutaan joku vaikka six tai olla hyvässä fyysisessä kondiksessa, Kaikkihan me tiedetään mitä pitää tehdä. Syö terveellisemmin, käy salilla, treenaa, elä terveellisesti, niin se, se on ihan takuu varma. Sä tiedät mitä sun täytyy tehdä. Öö, Mutta miksei me sitä tehdä? Koska se syy tai miksei meillä kaikki loo olla ihan rautaisessa koska se syy ei ole tarpeeksi vahva, että miksi sinne menee. Niin siinä tullaan siihen, että kun tiedetään, että mitä pitää tehdä, mutta jos ei se syy ole tarpeeksi vahva, niin sit sä et niin tee sitä asiaa. Ja se on kaikkein suurimmillaan silloin, kun asiat alkaa mennä päin helvettiin. Et jos ei sulla ole esimerkiksi tämä lipputilanne, mikä meillä oli viikko aikaisemmin, että se oli niin vähän, jos ei me tiedetä, on se niin vahvaa syytä, että miksi me halutaan sinne niin jengiin, tota, niin ei me oltaisi mitään tehtykään sen eteen. Mutta kun me, se syy oli niin suuri, niin sä ratkaiset ne sun mitä ongelmat. Hmm. Niin se, on, se pätee kaikkeen elämässä. Et miksi on se, miksi sä haluat tehdä sitä, mitä sä teet, miksi sä haluat sinne, minne sä oot menossa, niin se ratkaisee sitten ne puuttuvat palaset siitä matkan varrelta. Joo, miksi pitää olla tarpeeksi vahva? Joo. <laughs> toi, toi sun esimerkki on hyvä, että miksi kaikilla ei ole niin kuin rautasta kondista ympäri vuoden, niin siihen kun joku keksii ratkaisun, että kaikki saa sen six packin niin kuin tälleen näin, ja kaikilla on motivaatio ja inspiraatio löytyy ihan tasan tarkkaan heti kun vaan kysyy itseltään, niin se on niin miljardööri ihan niin kuin sama. Joo, niin joo, mä ostan ainakin sen palvelun. <laughs> joo, sama on. Oh. <laughs> vielä tästä läpimurtoivetsistä jotain mainita vai No Itse asiassa voisin kysyä sitä, että mihin, mihin te tulevaisuudessa näette, että te tuota yhtiötä viette, tai pysyykö se tällaisessa seminaarihommissa, ehkä järjestääkö niitä useammin, tai tuleeko jotain, minkälaisia konsepteja oletteko te miettineet pidemmälle vielä. Ollaan me vähän mietitty, ne ei ole vielä ihan kasassa, että se vähän hakee sitä, että mikä on se kokonaisvaltainen homma, mutta mä haluaisin. Nyt me niin järjestetään tai ollaan järjestetty niin kaksi tapahtumaa niin viime syksynä ja nyt keväällä ja ajatuksena on ollutkin, että kaksi vuoteen, hmm. mutta tota, se on kuitenkin vaan kaksi päivää vuodessa ja se, se, se vie ihan hirveästi aikaa kuitenkin, mutta se tiivistyy just nimenomaan yhteen päivään sitten, mutta me haluttaisiin luoda semmoinen niin oikeasti koulutusputki ja se on ollut niin alusta asti niin siinä niin pääfokuksena, että sulla olisi mahdollisuus saada niin verkosta oppeja mi mihin aikaan kellon, aikaa tahansa. Järjestettäisiin niin pienempiä, jotain iltamia, mutta useammin. Ja sitten semmoisia intensiivisempiä. Niin tähän kohti ollaan, niin kuin, ollaan, ajateltu, että lähdetään rakentaa sitä. Ja sitä me ollaan niin tehtykin. Hmm. Vielä se ei ole niin yleisöllä näkyvissä, mutta si sitä ollaan niin tekemässä. Mutta ei unohdeta tietenkään näitä isoja tapahtumia kuitenkaan, että tota, Niistä saa sen, niin kuin, sen todella hyvän motivaation ja niin kuin, paljon oppeja. Se, se, niin se on tosi kiva siellä sit ja nähdä paljon ihmisiä. Se, se on tosi tärkeää, että se yhteisöllisyys, että rakentaa sellaisen niin kuin, yhteisön periaatteessa, missä jengi voi tsemppaa itteensä tai ja toisiaan, saa tukea, verkostoituu. Ja sitten, koska niin kuin, kaikilla ei ole... Ajate, ole sitä niin semmoista kannustusta välttämättä niin ihan siinä lähipiirissä. Mm. Mutta sen ei tarvi ollakaan. Se, se riittää, että saa tyhät hyväksyvät silmät ja sanoa, että susta on siihen ihan varmasti. Niin, niin me halutaan luoda niin tämmöistä niin yhteisöä oikeastaan. Energia tiivistyy sitten siihen Kyllä. vuoden yhteen tai kahteen päätapahtumaan, tai monta niitä tulevaisuudessa nyt tulee niin, sitten olemaan, aika näyttää. Minkä verran sä itse tuli tässä mieleen tämmöinen lentävä ajatus, niin osallistut tämmöisiin seminaareihin tai puhujakeikkoihin tai näin poispäin. Oletko käynyt ulkomailla esimerkiksi kuuntelemassa jotain maailmanluokan puhujia tai vastaavaa? Öö, on. Nyt viimeisen vuoden aikana ei ole tullut käytyä. Haluaisin kyllä, mutta on ollut vähän järjestelmä, järjestelmä totta järjestelmistä niin itsellä. Niin, niin. Mutta oli tarkoitus tässä keväällä kanssa mennä. Valitettavasti siihen, mihin mä halusin, niin se oli just tällä viikolla, niin ei, ei päässyt millään, koska meillä on tämä oma. Mutta kynnis tulee käytyä oma, niin kuin ei varmaan sormet riitä, kuinka useassa on käynyt. Et mä oon mennyt Osloon, se oli kolmepäiväinen, ihan killeri tämmöinen tapahtuma sit mä oon Ruotsissa ja sitten Suomen sisällä. Mut mä haluaisin mulla niinku goalina mennä Tony Robbinsin tämmöiseen <coughs> niinku sen seminaari Se on niin kuin, <coughs> sinne on mentävä. Ja oon niin vähän googletellut, Saksassa oli joku siisti, mihin, mihin halunnut mennä, mutta mm. kyllä, kyllä niin on suunnitellut, että alan myös niinku käymään niin tuolla vähän pidemmällä katsomassa niin näitä oikeasti isoja tyyppejä ja hakea sieltä Tästä olikin Laura Mäntysen kanssa aikaisemmin puhetta, että molemmat haluaisivat mennä Toni Robbinsia ja kuuntelemaan. Kaveri on kuitenkin 60 nyt, että kohta yep. on kohtaan kiire, kuinka kauan se ikinä jaksaakaan se herra painaa, vaikka energiaa vielä riittää, mutta no niin <coughs> kohta pitäisi lähivuosina lähi vissiin jo viimeistään lähtee käymään pyörähtää, missä hän nyt ikinä järjestääkään näitä tapahtumia Briteissä nyt ainakin. Jep, se on varmaan ehkä niin lähin. Mm. Oletko tuota, muuten katsonut sen Dekkarin Netflixistä? Oon kattonut, Oon, aivan loistava. Se on ihan niin kuin, kannattaa katsoa, jos ei sitä katsonut, niin tietää vähän mistä on kyse. Että, kyllä jengillä niin oikeasti mitään on kuullut, ketkä on ollutkin siellä. Et mm. Silmät ihan auennut ja tiedätkö, oma, oma tekeminen lähtenyt ihan niin raketilla ylöspäin. Like life changing. Ihan niin, niin paljon energiaa ja oikeasti tehnyt kymmeniä kymmeniä vuosia ja maailman johtava guru näissä itsensä kehittämispiireissä ja Sellainen pikku tarina, että Tony Robbinshan mulle on syy sen takia, että mi mihin mä niin, minkä kautta mä oon niin kuin päätynyt kirjaa ikinä lukemaan. Kun joskus, joskus diettasin huvikseni, itseäni kiusasin, niin okay. joka aamu lähin aamulenkillä ja kuuntelin jotain Tony Robbinsin YouTube-pätkiä. Mä oon kuunnellut varmaan kaikki Tony Robbinsin videot, mitä YouTubesta löytyy. Ja sitä kautta sitten ensimmäinen iso kirja, minkä luin, oli Tony Robbinsin joku 550-sivunen opus, vaan olikohan enemmänkin, ja wow. sit siitä, siitä lähti niin kuin mun oma innostus, että Tonia on kiittäminen siitäkin, niin kuin varmasti kovin monella muullakin on. Niin varmasti, että kyllä se on, se on kova äijä, että niin todella iso hatunnosto ja se on tehnyt niin kuin ihmisten elämiin todella ison niin kuin vaikutuksen ja palveluksen, että se niin kuin tekee sitä, mitä se tekee. Hmm, se on mielenkiintoista, miten tänne pikkusuomeenkin vaikuttaa tommonen. On, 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 todellakin. Et se on niin kuin se. <tum> tästä Aasinsillan kautta mainitsin, mainitsin kirjallisuuden. voitaisiin hypätä näihin viien kysymyksen kohtaan. Mikä, <tum> on, mikä on maksun lempikirja ja minkä takia? Mm, no mulla tulee kaksi semmoista mieleen. Että tota, ensimmäinen, kun, varsinkin kun on ollut vähän vaikeuksia lukemisen kanssa, niin ensimmäinen kirja, minkä mä koskaan koin, että, se, että mä haluan niin oikeasti viedä tämän niin eteenpäin, että mä haluaisin lukea sitä pidemmälle mieluummin kuin katsoa telkkari. Ja se oli tämmöinen kuin rikkain mies, niin siinä annetaan semmoisia vaurastumisen neuvoja, niin semmoisen todella mielenkiintoisen tarinan kautta, minkä vuotiaskin ymmärtää. Ja niitä oppeja periaatteessa, että miten saat ihan koko kaupungin tuosta köyhimmästä lähtökohdista pääset koko kaupungin rikkaimmaksi mieheksi. Ja noudattamalla näitä asioita yksinkertaisia oppeja, niin se on takuu varma asia, että sä tuut vaurastumaan. Ja tota, se oli ihan todella mielenkiintoinen. Ja toinen on sitten tämä J.H.T. Mustalammas Cheekin kirja. Ja kun sitä katsoo oikeasti, niin, silleen niin tarkemmin ei vaan sitä silleen lue sanasta sanaan, että okei okay, tässä oli tämä tarina, vaan mitä oikeasti, kun miettii, mitä sen niin Jaren pään sisällä tapahtunut, paljon se on uhrannut, että kun silloin on ollut niin, niin vahva se, miksi se syy ja se unelma, että hän haluaa olla niin Suomen isompi niin kuinka paljon se on sitten uhrannut, että se on laittanut parisuhteen niin pois, vaikka se on ollut toimiva, vaan sen takia, että se pystyy kirjoittamaan. Mm. Äh, silloin on todettu kuitenkin niin tämä kaksuuntainen, niin se on jättänyt lääkityksenkin väliin, jotta se pystyy kirjoittamaan albumi. Että se on ruoskinut itteensä ja laittanut niin oman henkisen hyvinvoinnin niin todella semmoiselle hauraalle ja alustalle, että se on niin kuin menee tosi ääripisteisiin, vaan sen takia, että se pystyy tekemään niin kuin sitä omaa unelmaa. Eli se laittaa itsensä niin, niin täysin liko, ja mä arvostan sitä, ja se on ihan ero myös sille, että miten se on saanut tehtyä niin tosi iso haatunnosta jotenkin. Se oli niin, kuin niin mielenkiintoinen, kun katsoo sitä vähän outside the box, kun sä luet sitä hommaa ja sitä tarinaa, kuinka paljon ollut vaikeuksia ja niistä on selvitty ja uskottu vaan siihen omaan ja tehty niin, kuin niin paljon duunia ja loppujen lopuksi se palkitsee. Niin mun mielestä se on niin, kuin niin hyvä kirja. Hmm. Entäs lempi lifehack? Oh, Tämä on paha. Mä yritin miettiä, että mikäköhän se voisi olla. No mulla on niin, kuin niin kauan kun mä muistan ihan skidistä asti, että mä niin aamusin annan itselleni aikaa. Et vähintään 15 minä. Mä oon ihan hiljaa, mä puhelinta. Mä mietin oma el <coughs> omaa elämääni. Ui, vitsi. <coughs> <coughs> niin uh. aamuisin mä annan 15 minuuttia itselleni aikaa. Laitan silmät kiinni, funtsiin, mitä mä haluan elämältäni, niin mistä mä oon kiitollinen. Öö, on vaan. Ihan rauhassa. Mä mieluummin skippaan prekun kuin sen. Et sitä mä oon tehnyt niinku nyt. Antanut joka aamu itselleni aikaa oikeasti funtsiin. Että miksi ja mitä mä teen. Ja vähän niin kuin haaveilen. meditoin. Hmm. Niin se on niin joka aamun startti. Ja sit tosi tärkeä on mikä on mulle vaikuttanut mun matkan aikana, niin on löytää mentori. Kelle sä voit kertoa sun ongelmista, kysyä neuvoa, auttaa sua kehittymään. Se voi olla ihan kuka tahansa. Mulle se on ollut henkka. Mutta ilman, niin ilman niin menttoriä, niin mä en olisi tässä tänä päivänä. Niin, mun mielestä se on niin semmoinen, että löydä yksi ihminen kehen sä uskot, luotat, kuka luottaa suhun ja kenen kanssa voit viedä sitä, spar, sitä hommaa eteenpäin, koska kaikkea ei tarvitse tehdä yksin. Se on hyvä ymmärtää, että apua saa pyytää ja sitä kannattaa pyytää. Kolmas kysymys. Mikä on sun suurin oppimiskokemus elämässä? Se on vähän semmoinen itse asiassa, ää, aika rankka ja diippi kokemus. että mä olin 17 17-vuotias ja niin öö, semmoisen tilanteen jälkeen meidän niin kimppuun vähän hyökättiin ja mä lähdin siitä pois ihan kokonaan, niin vaan kävelee. Sitten öö, takapäin mä lyötiin sitten niin rautaputkella silmää ja mä sokaistuin siitä muutamaksi viikoksi. Ja se ei koskaan niin fyysisesti palautunut, mutta se mitä siitä tuli, niin... Tietysti fyysiset ongelmat, sitten tuli tosi pahat henkiset traumat, mä en pystynyt oikeastaan elämään normaalia elämää. Melkein niin pari vuoteen tuli semmoisia niin panikkikohtauksia, mä en pystynyt menee paikkoihin, missä oli paljon ihmisiä. Julkiset kulkuneuvot totaalisesti jätin pois ja sä oikeasti kun sä uit semmoisessa todella syvissä vesissä itsessä itses kanssa, ja silloin mä tein vielä niin kuin myös päätöksenä öö, kaksikymppisenä, että mä luovun kokonaan tästä mun ammattiurheilijan haaveesta. Joten kun mä olin koko elämäni rakentanut sitä identiteettiä sitä kohti. Ja sit kun se lähtee vielä pois, niin mä en edes tiennyt, kuka mä oon, mitä mä haluan elämältä, kuka on maks, niin se vei monta vuotta, että oppii. Ja sitten kun sä löydät, kun sä oot ollut siellä syvissä vesissä ja sä ymmärrät, mä opin sen, että kuinka vahva ja vaikutus niin omalla mielellä on, on se sitten positiivisia tai negatiivisia asioita, niin sitä kautta kun sä periaatteessa pääset sieltä alhaalta ylös ja sä sun loksahtaa palaset kohille, että ei hitto, että mielellä on niin suuri vaikutus siihen, miten sä ajattelet. Ja mitä sä pystyt tekemään elämässä, että onnistut sä tai epäonnistut sä, onko musta siihen vai eikö musta ole siihen, niin sä oot joka kerta oikeassa. Ja kun sä ymmärrät sen, että se miten sä ajattelet itsestäsi vaikuttaa ihan kaikkeen. Joten jos sä tavallaan tuet sitä suomaan omaa niin kun tekemistä ja oikeasti tutustut itseesi, niin opit tämmöisiä niin mielen asioita, niin Sä niin kuin huomaat, että sun maailman katsomus laajenee ihan sikana. Ja sit sä niin kuin opit ma ha niin kuin löytämään semmoisia tosi paljon mahdollisuuksia. Hyvä esimerkki on mun mielestä niin kuin siitä, että kun sä katsot vaikka Shark Tankia, niin tässä on joku siisti tuote. Että ei hitto. Että saaks tota jostain niin yksi ihmisryhmä tai varmaan suurimmassa osat men kattoo sitä silleen, että, että mä haluun tuon tuotteen ostaa. Toinen, kun sä oot oppinut kattoa erilaisia mahdollisuuksia, okei, okay, siisti tuote, voiko tosta tehdä bisneksi, miten toi toimii, miten, sä niinku, miten ne on saanut sen niinku verkkimään. Mutta moni ei edes niinku tajua sitä, vaikka sä katot tismalle ja samaa asiaa, niin se riippuu, että miten sä katot sitä. Niin kaikkia tämmösiä juttuja, niin se on ehkä mun elämäni suurin oppi. Ja ilman niin kuin näin, tämän asian hogaamista, niin mä en olisi tässä tänään. Joskus se vaatii todella rankan kokemuksen. Hmm. Mutta sitten kun sä selviit siitä ja sä tajuut, että, että, että mitä tahansa on mahdollista, niin sä oot oppinut siihen, että ei hittoa, että mä, kyllä mä pystyn tekemään sen. Että, etkä anna niin minkään, kenenkään, et itses, et muiden olla niin mitään esteenä sille. Mahtava tarina. Ei lisättävää. <laughs> neljäs, neljäs, kysymys. Minkä vinkin antaisit 18-vuotiaille itsellesi? Anna itsellesi mahdollisuus oikeasti. Niin kuin, tässä, tässä on elämä edessä. Opi kattamaan maailmaa vähän toisella tavalla. Yritä niin miettiä, se, että mitä kaikkea sä pystyisit tekemään. Ja lähes silleen niin miettiä, että miten, mitä sä haluat elämästä ja minkälaisen elämäntilanteen sä haluisit luoda itsellesi, ympäristön, ihmiset, sun taloudellinen tilanne. Minkälaiset, mikä on niinku sun ns-unelmaelämä, jos niinku ei olisi niinku mistään niinku jäisi paitsi vaikka? Mä en nyt meinaa, että pitäisi niinku lennellä jollain niinku suihkujäteillä tuolla vaan niinku siis ihan semmoista kuitenkin suhteellisen realistista. että hmm ja sitten miettiä se reitti, että okei, mä haluan tämmöisen elämän itselleni, Miten mä sen toteutan. Jos mä lähden tälle polulle, vieks tää mut sinne? Vai ei se vie? Jos ei se vie, niin se täytyy miettiä jotain muuta. Ja nauttii. Tässä ei mihinkään kiire. Se ei ole ainoastaan se päämäärä, vaan se matkan teko. Että, ja älä tyydy vähän tavallaan, niin kuin, että älä tee niitä asioita, mitkä ei tee sinua onnelliseksi, vaan pyrit tekemään niitä asioita, mistä sä oikeasti nautit. Tuo on varmasti nykypäivänä todella monelle haastavaa, että halutaan kaikkia heti, eikä niin. pystytä, pystytä nauttimaan siitä, mitä tällä hetkellä on tai missä menee, ja kyllä pystyn itsekin allekirjoittamaan ajatuksen, että haluaisin kaikkia heti no, tällä kai. hetkellä, mutta... Se on tosi työn takana ollut, että pystyy nauttimaan tästä hetkestä sille enemmän käytännössä. On on, ja kyllä se niin itsekin unohtaa tosi useasti, että se ajatus on vain siellä kaukana, mutta sitten pitää vain sen takia muistaa pysähtyä miettimään, mitä sä oot jo tehnyt. Ja sitten kun sä muistat tavallaan, että asiassa mulla aset ihan ok, niin, niin sitten se tavallaan luo semmoista niin positiivista ajattelua niin jo val niin siihenkin päivään. Ja, ja sitten myös se niin usko, ja ihan niin rohkeasti, oikeasti unelmoida jostain asiasta. Ne voi olla tosi pieni joku matka johonkin paikkaan pitkä viikonloppuun. Tai sitten se voi olla paljon isompi, että mikä on sit se life goal. Mutta kaikkea siltä väliltä ja ihmissuhteet, mitä nyt, niin kuin, ja kerätä ihmisiä ympärille, mitkä tekee sulle hyvää. Ja mistä sä niin voit niin olla oma itses, ettei niin mene siihen et koska mulki on ollut paljon tai niinku kavereita, jotka on sit vaikka lytännyt tai ei ole hyväksynyt sua tai muuten vaan käyttänyt hyväksi tai jotain, niin ei sitä tarvii. Niinku, miksi sä tekisit itsellesi hallaa? Semmoisia ihmisiä, kenen kanssa on kivaa, ketkä niinku arvostaa sua, sä arvostat niitä, niin se on kahden kauppaa. Ja sit sitä kautta sä myös pääset niinku paljon onnellisempaan niinku elämään. Mm, mm. Minkä unelman aiot saavuttaa lähitulevaisuudessa? Kyllä, tota, kyllä se menee tähän läpimurto-eventsiin, että aion tehdä siitä semmoisen, että se on niinku pirun siisti paikka, mihin tulla. Ja jengi nauttii ja mä haluan antaa oppei Ja sitten, että siitä pystyisi niinku täysin niinku antaa kaikkeensa sille. Että se, niinku, se oikeasti rullaamaan, niin se on, niinku, se, on se ehkä tämän lyhyt aikana mun oma, mitä mä ajan niin toteuttaa. Yes, ja mistä sut voi tavoittaa, jos haluaa laittaa viestiä tai ylipäänsä löytää tietoa tapahtumasta? Öö, mut saa kiinni öö, Instagramista Max Lappalainen yhteen pikkukirjaimilla. <laughs> ja tota, jos oikein rohkeasti haluaa ottaa yhteyttä, niin läpimurtoeventsin nettisivuilla on mun yhteystiedot, voi laittaa mailin, tai sitten kyllä mä oon hyvä vastaamaan myös puhelimeenkin, että en aina oleta, että on lehtimyyjä siellä, että et kyllä mä niinku vastaan, että sitä kautta mut saa sitten kiinni, että jos haluaa ottaa. Ja meidän Instagramin kautta mä seuraan tietysti meidän firman tiliä Lapimurto uh, on IG ja mm. läpimurtoeventso Facebook että sitä kautta saa myös meidät molemmat kiinni. Kyllä. Pakko tähän loppuun vielä tota nimeä, aivan loistavaa nimi läpimurtoa. Joo, kiitos. <laughs> Mutta kaikkea hyvää, toivotaan, että koronavirus ei nyt laita parin päivän sisällä rajoja Suomesta kiinni, että tulee tapahtuma toivotaan. järjestettyä eikä tule liikaa liikaa kieltoja sun muita esteitä siihen, mutta... No sanois muuta, että... Tunti kerrallaan. Pidetään kädet ristissä ja toivotaan parasta. Jes. <laughs> Kiitos, Max. Hei, kiittiä, Haro.